Outokummun kaivos, vanha kaivos. Lähdetään tänne kierrokselle ja katsotaan, mitä tästä löytyy. Vanha ratikka. Meillä on tuolla Alpaissa kaksi uutta tunnelia, joka on 2014. Pidemmässä tunnelissa on kaivostekniikka tänä päivänä, mutta sinne meidän aika ei tällä kerroksella riitä. Sitä vastapäivä on lyhyempi tunneli, joka johtaa vanhaan puhelinkeskukseen, ja siellä on näitä maanaarteita, eli kiviä ympäri maan ollut siellä myyvillä käyttöä. Tämä tunnelin pituus on 200 metriä, että semmoiset... Heitäkö pienet? Neuvokaset. No, ei ole. Sinä kannattaa nyt neuvokakentikohdassa. Tästä lähdettiin. Tässä on ensimmäisiä kuvia tältä kaivosalueelta vuosia 1910. Paikka, josta kuva on otettu, on tästä pisteestä noin 300 metriä tuolla mäen alapuolella Mustikkakorvessa. Eli palmihan löytyi maaliskuun 16.17. välisinä yövuorona ja yövuorossa ja malmin löytysymys oli 28.8. Sähkö ei ollut, vehmaarissa pyörtiin hevoskäreihin ja kuskattiin pois, ja sitten kun tultiin kallioon, niin ruvettiin tekemään kuulia. Kuulion syvyys vaihteli 5-10 metriin tasainen ja taas uusi kuulia. Tikkaa tainnut kulkuvälein, että kaikki tavara, mitä alas viettiin kantamalla, ja kaikki tavara, mitä sitä itse saatiin, tultiin kantamalla pois. Tehty, eli ne on ihan kunnon parvoa ja askelmat oli harjan terästä. Ja tällä kaivoksella näitä tikkaita oli yhteenlaskettuna monta kilometriä ja kaivosmiehet myöskin itse teki. Hissikuori valmistui tähän kaivokseen vuonna 28. Siinä on kuva ensimmäistä hissikorista. Korityyppejä oli 4. Ja tämä ensimmäinen oli suht koko. Kaikilla oma verme, talo ei tarjonnut muuta kuin työkalut ja valaisimen. Ja valaisimen oli karbidilampu. Onko tuttu? No, liekki ei ollut varmasti iso, se 5 senttiä, ja se ei kylläkin järin pitkälle tämmöisessä aivan sysisin pimeässä tunnelissa, niin ei kyllä näe. Eli tuolla pienellä hanalla säädettiin sitä veden tippumista, täältä tuli se kaasu, täällä on sisällä putki tuonne alasäiliöön, ja sitä vettään piti oikeasti vaan tiputtaa, sitä jos lähtiin liikaa tänne alasäiliöön, niin tämä alasäiliö lähti turvimaan, ja kaasu tuli tästä säiliöiden välistä, tuli tarttu siihen, ja siinä vaiheessa tulipalo oli enemmän kuin varaa. Kiemmat kertoo edes sitä, että jos työjohto kolmannen kerran joutui samalle tyypille huomauttamaan valittu, niin täällä oli jotenkin satoja miehiä, jotka oli käyttänyt vähän toisenpuolisenkin kyllä ollut vähän isommassa revokkassa mukana. Apuvälineetkin oli, niin tällä lastarilla edessä tuollainen laatikko, samalla tuossa se kutsuma nimi oli lotokka ja kuokkeita, sillä otettiin kaikkein pienimmätkin kaulikuttaa. Sitten kun laun saatiin käyttöön, ja sitten se lähdettiin työtämään kiskoja pitkälle, niin vaattiin ja valattiin laskaspaa. Vauhdus on vielä tonnen verran tapahtunut. Eikö ole meille kouluun? Vähän ruumiillista liikuttaa ja meidän kerralaista ei. Työhän oli erittäin raskasta. Se vielä oli esimerkiksi aina kun kaivoksen tuli uusi mies töihin, niin se aloitti näistä hommista. Siinä otettiin ulosta ruudut pois ihan kertaa. Niin siitä syntyi jo satojen tuhansien vuosien aikana malaa kiinni.
Malakiitti on semmoinen korontekijöiden hyvin haluama korontekijö. Sellainen henkilö, joka osaa tehdä koruja, saa siitä todella kauniin ja vielä todella hyvää. Tuo valkoinen on kalkki ja sekin noin 3000 vuotta, niin täällä olisi täysin kivivuohasta. Ja se tieto pitää kyllä varmasti paikkansa. Pavio kulostettiin, Pavio siirto oli oma kalustossa. Siirto ryhtiin vetureita, oli sähkövetureita, niin tämä. Sitten oli viisi VR konsoli, joka piti huolta siitä, että reitti vastaan paikalla kaatuu. Se oli selvä. Antoi vetureita, oli lupa, ja sitten liikenteen valoja. Pussi lähti viemään tavaraa kaatuu. Ja uusi vetureita oli yhden kanssa. Liikennettiin jatkuvaa, sen jopa tuolla. 2014 syksy loppuvuosi alkoi näyttää siltä, että tämä isännän työsuhde kyllä loppuu tässä kalloksessa. Kosteudella tehtävä nyt tämän vuonna. Silloin 2015 tässä tilassa oli lievästi sanottuna semmoinen kupposen näköinen kohden valaistus. Väisi vastasi yksi, kun jäi huomioon. Nyt on tämä antaminen kyllä. Nämä kuvat, tuo keskimmäinen tultiin pöytä ja penkit, kun tultiin töihin, siihen tultiin ja tehtiin elvyä, suoritettiin käskyjä, kun siinä käytiin syömässä ja siihen tultiin, kun vuoro oli lopussa. Työjohto tarkisti pääluvun, jos joku täsmäsi, sitten lähdettiin ylösmäkkeen pesuun. Jos joku puuttuu, sitten lähdettiin penkiin. Ruvosta on tällä alueella ollut kymmeniä vuosia semmoinen tarina liikkeelle, joka käytännössä joku yhtiö. Thank you.